No niin, täällä Kuopiossa. Kummisetä niminen ravintola. Arvovoiman väki valmistautuu illan ohjelmaan. Martti Tapio Kuuskoski siinä. Katja Kettu sanoi jotain. Eino Santanen, odotatko nyt yleisöryntäystä tänään? Totta kai. Totta munassa. Laura täällä valmistaa myyntipöytää. Näin on. Jakaa runokortteja. Mitä on tarjolla? Nuorta voimaa. Kirjallisuutta. Miksi tässä sitä myyntiä sitten? Vai joutuisi juokseen? Niin. Ehkä tänne tulee myyntiin, jos tänne tulee yksi katsoja. Minkä nämä ihmiset menevät? Seurataan heitä. Tuolla runoilijatar Karlström puhuu puhelimeen. Sulla video. Kyllä. Punaviineen 24 senttiä. Kiitos. Siihen onkin hyvä lopettaa.